Espera, como era moroso, né? Nossa, que estrapada. Que, joo, pakko kertoo vähän, että kyllä se sängyssä nukkuminen on mukavampi, mitä sohvalla nukkuminen. Tänään ikään. Tulkkaa perjantaina K-Marketin pihalle. Siellä mä pidän kirppistä pari tuntia. Että tuotto menee YouTube ja Pevirran hyväksi. Saadaan kuvausmateriaalia ja kuvausvälineitä ja tuollaista. Että näin. Joo, mitä ajattelin tänne tehdä? Voisi tuota takapihaa laitella nuo puulaatot puhtaaksi ja pestä ne ja sillä mennään. Näin ikään. Tänne pitää viedä tuo sohva. No, tällä viikolla. Sohvakaatopaikalle. Nyt se on niinku Facebookissa ja tuolla Turissa annettaa ilmatteeksi. Mutta palataan videoiden jälkeen. Moikka!